Mun nimi on Toni Latto-Jukka ja Merseloilla on töissä sales managerina toimin ja SaaS-bisneksessä ollaan mukana. Mun nimi on Laura Väänänen ja olen sales managerina Merselillä. Mersel on Euroopan johtava hankintaohjelmistojen toimittaja ja me autetaan meidän asiakkaita myymään heidän tuotteitaan tai palveluitaan tehostetusti julkiselle sektorille. Ja me autetaan heitä silleen, että me tarjotaan meidän omaa hankintavahti-nimistä ratkaisua, joka muun muassa tuo paljon ajansäästöhelpotusta asiakkaille. Ollaan aika kovaa vauhtia menty eteenpäin ja ollaan kansainvälinen yritys ja koko ajan kovat kasvutavoitteet meiltä Merselillä on. Sales managerin roolissa, kun itse työskentelen, niin olen huomannut, että unelmatilanne olisi se, että pystyn vaan soittaa uusia asiakkaita, suitaan tapaaminen ja tehdään kaupat, mutta se on aika paljon muutakin. Eli sales managerin rooliin kuuluu tosi monipuolinen työtehtäväkuvaus. Se tarkoittaa sitä muun muassa tässä kiireiden ja kasvun keskellä, niin se oleellisin, eli niiden uusi asiakastapaamisten sopiminen jää vähän vähälle välillä, eli puhelin ei soi niin paljon kuin pitäisi. Me päädyttiin yhteistyöhön Matchersin kanssa sitä kautta, että tosiaan moni muukin huomasi tuon sama ongelma, mitä mainitsin, eli just toi oman ajan käyttö on aika haasteellinen tässä kaiken kiireen keskellä, ja sehän on kuitenkin se kaiken ydin, että saadaan niitä tapaamisia, jota kautta kauppoja saadaan. Yhteistyö Matchersin kanssa on sujunut kyllä tosi hyvin, että ihan niin kuin alusta alkaen on tullut tosi laadukkaita tapaamisia. Itse koen, että tämä on mulle semmoinen hyvä tukitoiminta mun tavoitteiden saavuttamiseksi. Mä voin luottaa, että Matchersin kautta niitä tapaamisia mulle tulee määrällisesti tarpeeksi, ja tärkeää siinä on myös, että ne on laadukkaita tapaamisia, että asiakkaat ymmärtää, miksi ne on siinä tapaamissa ja mistä me puhutaan. Mä suosittelisin Matchersia sen takia, että he tuo tosi laadukkaita liidejä meille. He on hyvin informoinut asiakasta jo heti alkukeskusteluissa, eli asiakas tietää, minkälaisen tapaamiseen on tulossa, mistä on kysymys, mutta he myös antaa meille tosi hyvät alkuinformaatiot asiakkaan tilanteesta, ja siitä on tosi hyvä lähtökohta sitten itse tapaamiseen. Meillä on ollut helppo valmistautua siihen tapaamiseen ja vähän niin kuin suoraan mennä asiaan sitten se asiakkaan kanssa siinä tapaamisessa, kun me tietää vähän niitä kipukohtia jo entuudestaan. Sieltä on tullut semmoisia tapaamisia sellaisten asiakkaiden, yritysten kanssa. En olisi ehkä itse lähtenyt kontaktoimaan. Tapaaminen on ollut niin kuin tosi hyvä ja se on oikeasti ollut erittäin potentiaalinen asiakas. Tosi monipuolisesti eri toimialoilta noita tapaamisia on tullut eri päättäjien kanssa. Ja kun on ne muistiinpanot ja hyvät taustatiedot, mitä Matchers on tehnyt, niin siihen on tosi helppoa ja mukava lähteä siihen tapaamiseen saman tien keskustelemaan sen päättävän tahon kanssa. Ehdottomasti suosittelen Matchersia nimenomaan sen laadun takia, eli tiedän, että sieltä tulee niitä laadukkaita tapaamisia, tiedetään siinä tapaamisessa ja mistä on kyse. Ollaan saatu jo siinä asiakkaassa sitä kiinnostusta heräämään, ja kaikille yrityksille, joita kiinnostaa lisätapaamiset ja lisämahdollisuudet kaupantekoon.